maailman ensimmäisenä Syk Motors sponsoroi yhtään mitään YouTube-kanavalle. Eli mä oon se ensimmäinen. Kelatkaa oikeesti. No niin, morjesta. Meillä on tullut nyt Syk Motorilta, eli uusi kanavan yhteistyökumppani. Ja ne on lähettänyt mulle nyt tämmösen 6000 wattin moottorin. Elikkäs, katsotaan vähän mitä kaikkea täällä on. Elikkä siellä on se tarroja, tommoset. Ja elikkäs, mitäs me nyt on, katsotaan. Täällä on näköjään ketju. Tää on vähän niinku selkeästi tämmöstä niinku paksumpaa vähän niinku jotain moottoripyörätyyppistä, mut jotain niinku mini ketjua. Täs shit boy. Eli tää on Asibac 8-tonninen eli Accelerated Systems, eli ASI, ja tää malli on Pack 2000. Eli tästä pitäisi tulla ihan sikana tehoa periaatteessa. Tässä on kaikki johdot tulee näköjään valmiina. Tää on laitettu XT90 liittimelle. Eli mun mielestä XT90 liitin kestää jotain aika paljon piikkiä kumminkin, niin kuin piikkiampeereita. Joten aika, tää on ehkä ehkä yksi kreiseimmistä, mitä niin kuin periaatteessa tommosen kevyen sähköpyörään voi niin kuin laittaa, tämmönen ihan hullu kontrolleri. Ja mitäs sitten? Musta tuntuu, että täällä on noin toiset pidikkeet. Eli ne lähetti mulle niinku kaksi eri pidikettä näihin. Sitä varten, koska mulla olisi niinku tavallaan kaksi pyörää, mihin mä haluaisin laittaa tän jossain vaiheessa. Joo, itse asiassa näköjään tää on toinen puoli vaan, mut joo kuitenkin. Niin tää on periaatteessa moottoripidike, mikä siinä on. Ja sitten täällä olisi vähän johtoa, kaikenlaista. Mun mielestä täällä pitäisi olla, joo, täällä on noin brake-sensorit, mitkä mä pyysin, ja sitten tommonen toi bass-avustin ja peukkukaasu ja kaikki semmoiset tarpeelliset. Joo, ja sitten, joo, tää itse asiassa pitää näyttää, tää on aika mielenkiintoinen, eli tää vähän eroa normaaleista keskiömoottoreista, mitä markkinoilla on. Niin tavallaan tässä on kaksi näitä rattaita tavallaan tässä edessä. Elikkäs toinen tulee tavallaan moottorille ja toinen sitten syöttää sinne oh my god, sen kärpästä pokinan. Eli toinen tulee moottorille tavallaan niinku vähentäjänä ja sitten saadaan kunnon isot gear ratiot käyntiin. Katsotaan, mitäs muuta. Uff. Jesus Christ. Oh boy. Katsotaan toi moottori viimeisenä. Tässä on näyttö. Toi on toi... tää on toi C750C näyttö. Tää on aika iso. Tästä saadaan kaikki data tolleen tosi kivasti tähän näytölle. Ja täällä on, eli mulla on kaksi keskiöä nyt, mulla on tämmönen pienempi, joka on tarkoitettu siihen mun DH-pyörään. Ja tämähän on aika cool, koska täällä keskiön sisällä on kans anturi, niin se on siellä muistaakseni tää anturi on se, joka tavallaan pystyy aistimaan, kuinka paljon sä poljet, niin paljon kuin voimaa sä laitat alas. Ja sitten tässä on samanlainen. Mä nyt on ihan varma, että kumpi näistä nyt on se. Eli toinen näistä pitäisi olla läskipyörään tarkoitettu ja toinen on tohon mun toiseen. En tiedä kumpi on kumpi. Pitää katsoa sitten, kun alkaa asentaa. Mut oh my god, tää laatu on ihan hullu hyvä. Jesus Christ. Eli Syk Motor. Damn. Oh my god, mikä ääni. Oh, tuntuu laatu. Ja sitten koko pää jehuun, eli
itse moottoriin. Tää on suhteellisen kevyt, siis tää on tosi kevyt verrattuna normaaleihin. Tietenkin tässä on se, että tässä ei ole kontrolleria, ja sen takia mulla onkin tää asibakki, että periaatteessa nää yhdessä, niin nää painaa jo jonkin verran. Tää tulee tohon bottom bracketin, eli siihen, niin kuin mihin polkimet tulee, niin se tulee tonne, ja tää sitten tavallaan mountataan siihen runkoon tavallaan kiinni. Ja tuolla näkyy, eli tossa on toi eturatas, ja se tosiaan niin kuin sitten tulisi tavallaan tänne, niin saadaan tavallaan, siitä saadaan sitten paljon paremmat välitykset niin kuin aikaiseksi. Ja tässä on tosi paksut johdot. Mä en usko, että se kamera tulee näkymään. On 10 AVG-johdot, eli aika paksut sit loppujen lopuksi niin kuin verrattuna niin kuin todellakin tämmöisiin keskiömoottoriin. Eli tää on 6000 wattia, pitäisi tulla tästä. Ja tää on tosi siisti, tästä näkee tonne läpi. Moottorin näkee noita käämejä tossa. Ja tästähän tulee niin kuin ihan sikana vääntö. Tää on periaatteessa niin kuin ehkä kaikista niin kuin laadukkain sähköpyörämoottori, mitä markkinoilla tällä hetkellä on. Ja tässä on se, että siis niin kuin ihan oikeasti, jos te katsotte niin kuin kaikki tämmöisiä pieniä detailejä, mitä täällä on, niin kuin, että tässä on Sykin oma logo, tähän lukee Sykmotor, tuonne on printattu Sykmotor, ja silleen niin kuin tavallaan tämä on niin, kuin niin viimeistelty tuote. Vitsi, mä en oikeasti edes pysty niin kuin näyttämään, että kuinka cool tämä on, mutta siis itse asiassa venotkaa hetki, mä otan tuohon tuonne. Toisen moottorin vielä mulla on tässä. Elikkäs. Mulla on tässä Bafang BBSHD, eli tää on 1000 wattin nominaali. Tästä pitäisi saada noin 2,5 kilowattia sille helposti. Eli kattokaa jo itse tätä moottorin kokoa. Niinku tää on niinku isompi joka suuntaan. Tässä on tietenkin se, että täällä on niinku esim noi tavallaan tää ratasto on niin kuin rakennettu tänne sisään. Eli tavallaan siinä mielessä tämä voi olla jollain tasolla parempi. Mutta sitten pitää kuitenkin muistaa se, että tämä voi rajoittaa sitä, että miten se mahtuu siihen pyörään, koska tavallaan tämä niin kuin tää voi osua helposti siihen runkoon, mikä voi olla oikea ongelma. Toisin kuin tässä taas ei ole sitä ongelmaa, koska sä saat tähän aina sen oikean kokoisen mountin. Ja tavallaan mulla on tässä sitten vielä se toinen tavallaan koko, eli mä saan tän vähän niinku vielä, että nääkään ei maksa paljon lisää, että jos sä haluat niinku tavallaan vaihtaa ton, että jos sä haluat myydä sen peruspyörän, ja sitten voit vaan heittää tän sit johonkin toiseen pyörään. Eli siinä mielessä tää on ehkä enemmän niinku versatile tavallaan siinä mielessä, että sitä voi käyttää enemmän tälleen, kun nää laittaa niinku vierekkäin, niin jännä, että tavallaan niin kuin tyyliin 3-4 kertaa tehokkaampi moottori on pienempi ja käytännöllisempi kuin tää. Et siinä mielessähän tää on aika jännä. Ja kans se, että niin kuin, tää on niin energiatehokas tää, että se ei tavallaan tarvii, niin kuin, että siinä ei ole niin paljon sitä massaa, että se pystyy haihduttaa tavallaan sen lämmön paljon paremmin. Kun taas tässä niin kuin täällä on paljon semmosia komponentteja, mitkä itsessään, kun täällä on kontrolleri kans sisällä, mitä tässä taas ei oo, niin tavallaan se tässä on enemmän myös mahdollisuuksia, että tässä asioita menee vikaan, koska tavallaan kaikki lämpöä tekevät komponentit on niin kuin samassa, ja ne ei niin kuin tavallaan ole semmoista omaa, niin kuin, niin kuin ne ei saa omaa happea tavallaan. Ja sitten tietenkin tuo ratasto toki oma, niin kuin, että silloin kun salat menee kovaa, niin täällä on nailon ratasto, mikä tuottaa sitten itsessään lämpöä, ja sekin pitää ottaa sitten huomioon. Mä laitan tähän kuvan siitä pyörästä, mihin tää on menossa. Elikkä se on semmoinen DH-pyörä, se on itse asiassa näköjään hiilikuitua. Mä luulin, että se oli alumiinia, mutta tarkoituksena on laittaa 72 voltin akku, ja silloin periaatteessa pääsee hyödyntämään tätä asibakkia periaatteessa niin kuin täydellä kapasiteetilla, ja se tarkoittaisi sit sitä, että periaatteessa ainakin 6 kilowattia pitäisi saada, ja mikä on kaikista koomisinta, niin on se, että täällä pitäisi päästä 100 kilometriä tunnissa. Kun mulla on tää nyt tää isoin vaihteisto tällä hetkellä tässä. Eli 100 kilometriä tunnissa perus sähköpolkupyörällä periaatteessa, mitä pystyy polkemaan niin kuin kunnolla, koska se ei paina kuin tyyliin. Se tulee varmaan painaa itse asiassa noin 20 jotain kiloa. Niin kuin, et ei edes mennä 30 kilon puolelle.
Et siinä mielessä niin jakkukapasiteetti ei ehkä ihan niin hirveästi tuolla, koska se runko on aika rajattu. Mutta sitten mulla on tommonen reppuakku tulee vielä sit siihen päälle. Mutta joo, tämmöistä. Mä halusin näyttää tää teille ihan oikeasti. Jos te ikinä, mä oon aina suositellut sykkiä. Siis syk on mun se, mitä mä suosittelen aina, jos alkaa rakentaa tehokasta sähköpyörää, niin syk on aina se, mitä mä suosittelen. Tulee olla tosi mielenkiintoista, mä en ole ikinä rakentanut sykillä, joten katsotaan, että miltä se tulee näyttää. Joten, ja katsotaan, kuin helppoa se on. Mä lähden nyt roadtripille, joten sitä videoa nyt ei tuu sitten tavallaan nytten. Eli se tulee sitten roadtripin jälkeen, eli varmaan siinä elokuussa. Mutta kuitenkin sillä aikaa, jos tosiaan niillä on nyt tulos iso batchi näitä, ja sitten niillä on tulos niitä uusia akkuja 52 voltin, niin lähti mulle sen 52 voltin XL-akun, mikä sitten tulisi tavallaan, mä ajattelin, että mä laitan tämän tuohon Beach Cruiseriin, niin sekin voi olla aika mielenkiintoinen juttu. Tässä oli tämmönen niinku periaatteessa hype-update uudesta kanavayhteistyökumppanista, eli Syk Motorsista. Mun mielestä ihan käsittämättömän siisti. Tää on maailman ensimmäisenä Syk Motors sponsoroi yhtään mitään YouTube-kanavalle. Eli mä oon se ensimmäinen. Vittu, kelatkaa oikeesti, bro. Kiitos oikeesti, että sä oot tilannut tämän kanavan, niin sen avulla nämä on kaikki mahdollista. Mutta hei, jätä tykkäys videolle, jos haluat nähdä tämän Syk Motor rakennuksen ja kaikkea muuta. Me käydään kaikki speksit, kaikki tarkkaan sit läpi. Mä kerron kaikki sen rakentamisen vaiheet yksityiskohtaisesti, eli sä voit sit kans ite rakentaa samanlaisen itsellesi, jos sit kiinnostaa. Nyt mä oon yrittänyt tehdä tätä outroa jo tarpeeksi pitkään, niin ei mitään. Kiitos, että katsoit, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.